Alright dudes. Nyt ollaan Viitalan seurojen talolla. Tää on älyttömän hieno paikka, tosi korkea tila ja hieno katto ja tämmöstä ihmeellistä alkovia siellä täällä. Ja upea tila pitää juhlia varmasti, mutta aivan takuulla myös loistava tila äänittää. Täällä on kaikille vielä hienot valot. Mutta nyt me ollaan täällä testaamassa Unity Gainin äänentoistojärjestelmää. Tässä on tähän on viritetty äkkiä tämmönen mäkkipäjäys, joka hoitaa niinku tuo miksaamisen tai prosessoimisen, etteiköhän se miksaaminen on miksaajan tehtävä. Ja mitä muuta täällä on, niin tuolla on yksi Unity Gain kaiutin sekä nuo räkit, joissa on etuosteita ja sitten noiden alapäitten vahvisti. Ja siinä on alapäät tällä hetkellä vaan pistetty tuohon keskelle, niin ei tule vaiheprobleemia sitten niiden kanssa. Ja siellä on toinen UG-kaiutin. Ja näitä UG-kaiuttimia on tosiaan toistaiseksi mä oon tehnyt niitä 4. Mä totesin, että näillä 2 kattaa aika hyvin niin kuin tämän lavan ympäryksen, eli niin sanotun tanssilattian. Ja katsotaan, jos tämä demonstraatio näin kameralla, siis tällä puhelimella nyt onnistuu. Eli minä pistän musan soimaan ja sen jälkeen mä hengaan hetkisen aikaa tässä niin kuin tanssilattialla, jolloin musiikki kuuluu silleen niin kuin pitääkin. Nimittäin tämä homma toimii. Tämä todella toimii hyvin. Mutta sitten mä häippäsin tästä tonne sivustalle, tuonne noin. Ja voitte todeta, että aika paljon sitä yläpäästä katuu ja ennen kaikkea sitä niin kuin yläpääpresensistä katuu sen tähän, että silloin kuullaan pelkästään huoneen kaiku siitä, mitä näistä kaiuttimista tulee. Ne on äärimmäisen suuntaavat. Eli tää tosiaan nyt tällä hetkellä se alue, missä yläpäät kuuluu, niin se kattaa ihan pelkästään tämän tanssilattia. Ja jopa jos menee niin kuin liian lähelle noita suppareita, niin tipahtaa tästä kentästä pois. Joo, okei. Painan play. Ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Jep. Tjaka. Alright. Vaikka tää on tosi kaikuva tila, niin kun me tässä kuunnellaan musiikkia, niin musiikki tulee aivan tasan ennen mitään muuta meidän korviin. Elikkä oikeasti huoneen kaikua ei sillä lailla edes kuule, jopa niin biisin reverbit kuuluu tosi hyvin. Mutta nyt mennään tästä pois. Ja nyt me ollaan ulkopuolella. Mennään backs. Semmonen meininki täällä tänään.